Terve, rakkaat toverit ja ystävät. Aika kurjaa. Kaverin osa haluaa maksaa kuin laivareissun. Mutta virkaintali ja työntekijä Vinkelainen ei päästänyt laivaa. Oli henkkarit hukassa. Olen 10 vuotta ylittä kulkanut Vinkelainilla. Missä on rakkauden lähimmäisen rakkaus? Junalla takas vielä yöllä. Piti kaverit kasvattaa kuulumisia ja vaihtaa sydämellä, miten menee. Missä se kiitos? Amorella on lempilaiva. Ja ihana varustama. Saa nähdä mitä tuolla on pitää. Tässä kaveri itkee. Otan. Hyvä keikka kaverit. Ja piti vaihtaa kuulumisia. Ja muutenkin palverata kaikesta asioista. Tämmöstä. Yksi olematon henkilökortista tapellaan. Ja mun tiedot löytyy arvoisa Vinkelainen sieltä tiedostosta. Koska 2 viikkoa sitten oltiin sama toisella laiva Kloorilla. Ja haaveena päästä tonne laivayhtiö hommiin soittamaan ihanan sävelä rakkauden. Tässä syödä kohta pizzaa ja ihmetellä itketä. Onko tämä oikeita asiakaspalvelu? Jos minä olisin asiakaspalvelu tehtävässä, mä päästäisin asiakkaan laivalle nauttimaan ihanasta reisusta, eikä sitä, että henkilökortti ei löydy. On se kumma, että kieltetiimässä, että koittaa tehdä kaikkensa. Pääsee laivalle ja pitää kunnialla. Niin joku tekee väärän diagnoosin, että ei hyvä idea tuonne laivalle. Että ei tunneta. Hänkään ei tarkista henkilötietoja asiakaspalvelun koneelta, vaan luotti siihen. Kun ne löytyy heti ajokorttia. Aina joku unohtaa asiakas kotia jonkun ja tulee pitkältä matkalta. Painaako se vaikka Romania, mitä hakee passissa ja pääsee laivaan? Ei. Arvoisa Vinkelainen. Olen vähän pettynyt kaverin kanssa ja me halutaan pikkuhiljaa jossain korvauksia. Asiakaspalvelus on kultainen sydänavain. Asiakas tuo rahaa. Vähän yli 100 euroa tässä matkat. Kaverit on laivaa töissä ihmettä. Mikä on oikein? Mikä väärin. Sanat on kirkorutta. Maailma on kaunis, tila unelmille. Tila on tila unelmille. Ja mielen vapaus, ja mielen vapaus. Maailma on kaunis, tila unelmille. On tila, on tila. Rakkauden taiteelle, kun elää, elää saa. Kun elää, elää saa. Tsemppiä laivayhtiöitä, mutta erikoinen asiakaspalvelu on tämä. Aina pidetty kukkaa kämmenellä, kun tultu laivaan. Minä olisi vanhempi ihminen, mutta ajokorttia, se on joku tämmöinen, ettei ole mukana. Pääseköhän laiva? Ei varmaan. Tai pyörätuoli tai joku lapsiperhe. Asiakaspalvelu kuten sääntö. Asiakas täytyy päästä laivalle. Hän tuo rahaa laivayhtiölle tai ravintolaan. Tai tekee jotain yrityksen taloutta. Hellyttää lämpöä, rakkauden liike, lapsiperheitä arkeen. Kotona ollaan. Kiitos VR, kun luottiin päästi kotiin. Liput oli hommattu. Piti jo tulla huomenna. Tutisi VR-kyydillä. On sanaton kirkorot. Hellyttää lämpöä, ystävät kollegat, arkeen. Sanaton. Nähdään kuulla. Ystävät rakka, laami. Moi. Ja hyvää kesäodotusta lapsiperheet. Nalle Poikuvin. Nalle Puhuse halaa lapsia kuuttaisen leikin aveen. Ja tuo ihania leikkituokkeita lapsiperheille. Laami, moi moi.